Ja he haluavat tuoda teille ystävänpäivän tervehdyksen ja rakkautta ja ystävää heidän elämäänne. Ja me aloitetaan sellaiselta, että kun katsomme teitä, niin voisi sanoa, että can't help falling in love in you tai jotakin sellaista. Patti tuota. Ja osoittaa hänelle paljon lämpimiä ajatuksia. Me sanomme ne sanat teidän puolestanne. Ja voitte vaikka ottaa kädestä kiinni toista ihmistä ja laulun nimeäkään en edessä. Thank you.
seuraavaksi viedään teidät pohtimaan, että miten ja miksi. Toni Edelmanin sävellys. Siinä sitä on miettimässä. Ystävyyden juhla. Meillä ystävyys on mieskvartettissa laulamista ennen kaikkea, mutta myös heidän kanssaan laulamista. Me lauletaan teille nyt yksi tuttu laulu. Se on englanninkielinen ja se kertoo lähinnä meidän välisestä ystävyydestä, mutta se on myös teille kaikille osoite. Padam pam padam pam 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 pam padam If I could all investigate and you say you belong to me, and if I imagine how the love would be, so where would I be? So happy to live. I can't see for you, nobody but you. For all my love, your will be, baby, the sky's for me.
for all my life. And you got a little bit of a dusty dance. It had to be the only one for me. So happy together. So happy today, bam ba dum, bam ba dum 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 ba ba. I can see the river, ba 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 ba. Vielä pari laulua näitten tällä isommalla porukalla. Tämä pienempi porukka yrittää aina ottaa nämä miehet tästä ylivaltaa, mutta sallittakoon se heille kyllä. Ja seuraavaksi me laulamme Se oli vain hetki, tämä äsken. Hetki on vain tuli kuina taivaan. On hetki, jolloin tuli valkoon. On hetki ystävyyttä, on hetki rakkautta. On hetki yksinäisen pienen. Omistettu teille jokaiselle ja me tämän myötä haluamme toivottaa teille hyvää ystävänpäivää vielä kerran. Ja sen laulun nimi on Olet vain sinä eli Only You. All I needed for another.
siivittämään. Hyvää sunnuntai jatkoa.